Terve YouTube! Eli tänään me voitaisiin jatkaa vähän mikä tää nyt oli, Respawn-plasia. Eli mä teen tän osan 2, 3, 4 tai 5, en mä tiedä. Sitten tulee jotain uutta tai ei tule pitkään aikaan video. Syy on ehkä se, että ei jaksa. No, eli missä on? No täällä Santovin, eli mä siis teen tätä videota sen takia, kun ei ole mitään tekemistä sillä, eli mä teen tätä vähän niinku hauskuudeksi vaan. En missään muuksi. Se on vaan mun hauska. Okei, sitten meni sitten 2 tyyppiä. Okei, mä lopetan heti tuon laulamisen ennen kuin katsojat kuulu menee. Oho. Sillä kun oli kello 3 killi olisi ollut. Tapahtui just tässä. No mun pisteet. Kuinka Dynamite, älä tuu tänne. Ei. Kuoli. Nois. Sinne. Noin. Nyt nämä menee niinku tosi hyvin. Siitä, come on. Mut tapellaan näitä vastaan. Ei. Ja mä kuolin ekasta mukaan. Okei, mulla oli puoli HP, jos oikein muistan. Ei asuuti. Siinä on kuulkaa Dynamite. Eikä muka asu. Apam. Hui. Missä oli aikamoinen killi. No niin, mä otan tonta. Oi, noin. Mulla on 2 tonnia pojoi. Ja vielä tommonen. Ai. Siis kun me voitettiin tää matsi nyt, tai no mä oltiin ekana. Joo, tässä kestää vähän aikaa. Noin. Sitten pitää venata niinku pari sekkaa tässä, että tää päästäis menemään tonne. Ja sitten ehdottakaa kommenteissa, mitä peliä mä pelaisin, niin sit sitä voisi olla aika montakin sarjaa. Ja niin me päästiin eteenpäin. Sitten tässä pitää vielä venata jotain 50 minuuttia, en yläskään. Okei, 5 sekkaa. 1, 2, 3, 4, 5. Näin. Ei. Multiplayer. Ja. No, sit me pelatakaan multiplayeria, kun mulla on netti. Joten eli sitten kun mä saan, tai no, oon täällä saunassa kuvaamassa. Sitten kun mä saan siellä netin käyttöön, niin sit tulee multiplayer. Lupaan. Sit tulee Hammer. Voisiko mennä pois? Ärsyttävää, kun tuohan on niin pro. Tuolla full mip-aseet. No niin, mä lähden tässä kentästä saman tien. Joo, mä lähden tästä. Tää oli Hammer. Ja, no.
Okei, eli mä en tee pitempää videota, eli seuraavassa videossa se olisi moro.